No niin, hei, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, ja tällä kertaa ollaan uuden GTAV Chillin online-videon parissa. Ja tällä hetkellä kun te katsotte tätä videoa, niin mulla on striimi päällä, mä kuvaan tän livenä, ja mulla on striimi päällä semmonen striimi, mikä kestää niin pitkään, kun mä vaan jaksan striimata. Ja tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä videoa, niin striimi on kestänyt semmosen about rallaa plus 50 tuntia. Joten sitten kun ootte katsonut tämän videon, niin tulkaa ihmeessä striimin paikalle, koska todennäköisesti mulla on striimi edelleen päällä, kun te tätä videoa katsotte. Joten linkki löytyy tosta ihan ylimpänä videon kuvauksesta. Klikatkaa sitä, niin striimi aukeaa siihen suoraan. Joten arvostan, jos tulet paikalle. Mutta mä sain idean. Pelattiin striimissä Forzaa ja tuli puheeksi Travis Scottin Lambo. Niin ajattelin, että me voitais tänään tuunata Travis Scottin Lambo GTA:ssa. Ja me ollaan nyt vähän katsottu, että mikä olisi niin kuin lähinnä. Ja mä oon nyt päättänyt, että mä teen sen Tempestasta. Se nyt on omasta mielestä kaikista lähin, niin tehdään siihen, jos se nyt ei mitenkään mätsää, niin sit koitetaan Reaperiin tehdä. Mutta kuitenkin, lähdetään videon pariin. Me voitais kuitenkin ihan perinteisesti, ihan ensimmäisenä mennä pyöräyttää kasinoviili. Siis oikeesti tää lakas tähän vitulaaniskriin. Ei lagannukkaa! Ei lagannukkaa! Jes! No niin. Otetaan täältä täh. Aha. No ei me sitten vissi otettu. Vittu terve. Otetaan nyt vaikka tää. Tää on kyllä. Joo. Siis miksi joku vittu on legit ostanut tommosen paska-auton? Oikeesti. Miksi joku on ostanut tommosen itelleen? Hei vittu hetkinen, mitä vittua nyt? Mikä helveti homma tää tällänen vittu? En minä halua satana. Mä haluun mennä tuunaan sen auton. Mä haluun mitään perkelee homoa mun perään saatana ampumaan jollain tulitusaseella. Ei tosiaan mun mielestä niinku, no tää ei edestäpäin näytä. Niinku sillei, tää näyttää. Ei vittu mitkä selitykset. Tää ei näytä, mutta tää näyttää sitten kuitenkin. Voi vittu! Siis, tää ei edestä näytä muodoltaan, koska tässä ei oo semmoista terävää kärttä. Mutta muuten tää oikeesti näyttää edestäpäin hyvin samalta ja sivuista, mutta perästä ei. Mutta no, GTA nyt ei oo semmoista autoa, mikä näyttäisi edestä ja takaata samalta. Joko se näyttää edestä samalta, tai sitten se näyttää jotenkin edes takata samalta. Joten ehkä se etupuoli on tärkeämpi. Mutta lähetäs kattoo. Eli se lampohan on siis ruskeen värinen. Joten mun mielestä se on ihan klassik. Eikö se ole ihan klassik värinen? Joten ei se kyllä ihan noin tummaa. Sienna Brown. No, ehkä se on. Sovitaan nyt, että se on ton värinen. Kyllä, se on just ton värinen nyt. Classic. Ja sit tääkin laitetaan saman väriseksi. Missä? Mentiks me ohi jo? Mentiks? Ei, me menty ohi. Hetkinen. Noni, joo joo. Noni. Nice, nice. Hyvä, hyvä, hyvä. Jos mä saan yhtään muutettua siellä ei oo sivussa juuri mitään, joten me laitetaan toi. Spoileri. Itse asiassa tää näyttää. Tää näyttää oikeesti hyvin läheltä. Se on ihan inasen matalempi ja vähän pienempi. Mut oikeesti toi näyttää hyvin läheltä samalta spoilerilta, mikä on siinä sen lampossa. Oikeesti todella läheltä.
vähän matalempi ja pienempi. Joten toi on ihan täydellinen. Toi on oikeesti ihan täydellinen. Sitten katsotaan se, että jos me saatais tää nokkapelti sillä lailla, että se ei oo saatana yhtään mitään. Mikähän se oli vittu? Hood. Joo. Eli... tollanen. Joo joo, siinä ei oo mitään. Ja sitten tota... seuraavaks semmoset kuvils. Mä toivon, että hän saa. Mä veikkaan street-renkaista. Nää on näitä uusia renkaita, mitä tuli. Mä veikkaan, että siellä voisi ehkä olla lähimmät. Tai sit se yksi. Tai sit se yksi rengas. Mikähän vittu se oli? Sportissako se on? Olikohan se sportissa ne? Ne on ne yhdet renkaat. Mulla on mielessä ne high end. Olikohan ne siellä? Vai saakohan tähän niitä? Mä en oo ihan varma. Vittu kun mä en yhtään muista missä ne on. Mulla on vittu mitään hajuu mihin. Mä nyt käyn nää saakeli kaikki renkaat läpi. Ei ne kyllä vittu muskeleissa voi olla. Sport. Käytiinkö me sporttia? Kai me käytiin. Kyllähän me nyt sportti käytiin jo. Joo ei. Tuner. No ei se kyllä tää on. Ei se oo tuo. Olikohan streetis? No toi on sillei... tää on sillei samannäköinen toi keskiö. Mutta tää on liian harvakseltaan noi. Toi on liian harvakseltaan noin. Ja tääkin, tää itse asiassa on periaatteessa aika samannäköinen noin vanteet, mutta tota... siinä on erona vaan se, että... toi ei oo niin... nää itse asiassa... laitetaan toi valkoinen tohon. Mut eikö se oo vähän semmonen beigen värinen? Vähän sellainen beigen värinen. Ne ei ole ihan valkoiset, vaan sellaiset peiket. Joten tota... mä veikkaan, että me joudutaan tyytyä tohon valkoiseen. Tai tähän. Toi on ehkä vähän liian... toi on vähän liian tumma. Deserthan. Toi voisi itse asiassa olla ehkä lähin. Toi voisi itse asiassa olla ehkä jopa lähin. Joo. Mä muuten huomasin, että tossa on vissiin katto musta. Joten tota, saakohan tässä kattoa mustaksi? Saakohan tässä kattoa mustaksi? Ei se toi ole. Mikä vittu... pystyykö tässä edes tuunaan kattoa? Roof. Tää saa vittu antennin. Tähän saa vittu antennin. Legit. Mutta mä en saa tosta kattoa mustaks. Hei. Mut sit taas toisaalta miettii, niin ei siinä Travisinkaan autos kyllä mitään juttuja tuolla, että... mut joo, mä veikkaan, että se on nyt. Se on nyt niin lähellä, kun me pystytään saada tämä auto. Mun mielestä toi spoileri on oikeesti kaikista lähiten. Se mikä tässä on, niin mun mielestä edestä näyttää hyvin paljon samalta. Tästä sivulta, koska siinä lampos on sivuilla just tämmöset isot aukot, mitkä tossa on. Ja tota, takatahan tää nyt ei näytä sitten alkuunkaan samalta. Spoileri näyttää suht samalta. Se on vaan vähän matalempi ja vähän pienempi.
Ja vanteet nyt ei ihan samalta näytä, mutta ne on aika lähellä. Aika lähellä. Vähän erilainen ruskea ehkä on. Se on ehkä vähän vaaleempi, mutta mä veikkaan, että GTA:ssa ei edes oo tota väriä. Mä veikkaan, että GTA:ssa ei edes oo tota väriä. Mut kyllä tää kieltämättä, jos niinku pakko myöntää on, niin tota... Kyllä tää aika lähelle hyvältä näyttää oikeesti. Ehkä me nyt laitetaan tähän näin... Tähän näin tää auto parkkiin ja tota... Kertokaa omaa mielipide hei tonne kommentteihin. Mitä mieltä ootte? Mä en tiedä, oisko ollut ehkä valkoiset vanteet. Kun tässä kun katsoo tuommoista oikeasti kirkasta kuvaa, niin näyttää ihan täysin valkoisilta noin vanteet, mutta sitten taas toisaalta on vähän pimeästi, niin näyttää semmoiset beiget. Mä veikkaan, että ne on vähän semmoiset haaleen beiget. Ne vanteet. En tiiä, en tiiä. Tää on nyt lähin kuitenkin, minkä mä sain. Minkä mä sain, ja mun mielestä tässä tuli oikeasti ihan siisti. Mutta tota, hei! Kommentoikaa tonne alas. Haluaisitteko te, että mä tekisin Travisin Bugattista vielä GTA-version? Koska sehän on, se on oikeastaan aika simppeli. Se on helpompi tehdä kuin tämä. Koska, onkohan se Nero vai mikä vittu se on? Niin, sen saa GTA:ssa ehkä lähemmin Bugattin näköiseksi. Tai se on enemmän Bugattin näköinen. Mut hei, kertokaa tonne kommentteihin, että haluaisitteko. Mutta tota, ei mitään. Tällainen auto tunnettiin tänään, ja tota... En mä tiedä. Jotain seuraavassa videossa. Se on moro.